Ja. Mauri, morjesta. Morjes. Oli jälleen komea keikka Kiuruvedellä. Kiitos. Ihan. Toistamiseen. Joo, Kiuruvesi on Suomen kovimpia paikkoja, missä jengi on kyllä hyvän tuulista. Eikö tuohon kuuntelin tuota alkujuontoa, niin sä sanoit, että olit Peltohovia ja oli Remeskylän makkaraa ja mitä kaikkea. Että no sä täällä tuntee aika hyvin tämän Kiuruveden. No ei, kun mua aina kun tänne tulee, niin täällä on jotenkin sydämellinen meininki. Ihmiset pitää hyvänä, että tätä. Mä kävin tuossa vakiopaikalla ja karaoke on laulettu tänään siinä Peltohovissa. Ja no niin, no niin. Vippaa mulle vitosta ja kaikkea tällaista. Niitä, ihan mieletä. Niin. Mitäs Lauri Tähkä, niin tämä loppukesä ja alkusyksy, minkälainen haipakka on? No aika moista. Siis me kierretään syyskuun ekan päivän asti ja sitten 2 kuukautta breikkiä ja aloitetaan marraskuun ekan päivän konserttirundi, joka kestää joulukuun puolen väliin ja sitten jäädään levyntekopaussille. Ensi vuonna tulee ehkä joskus, en edes tiedä. Sulla on tosiaan hirveä energia tuolla. On hypit pienon päällä ja todella paljon liikut, juokset ja hypit ja otat yleisön ja melkein makaat yleisön päällä siellä, että hei, ottakaa mut tästä näin. Mm. Ja yleisö muuta kuin hullaantuu. No joo, jotenkin se. Mun on luonut sitä mieltä, että yleisölle pitää olla auki eikä saa olla mitään luurankoja kaapis, että niin. Jos heille antaa, niin he antaa myös. Ja fanit, sitten vielä kiitetään. Joo, totta kai. Tämä on täyttä elämää. Tämä on täyttä elämää. Mutta nyt, Lauri Tähkä, niin kiitoksia. Kiitos. Poikkesi Kiuruvedelle. Varmaan kutsu tulee tässä vuoden kahden päästä. Toivottavasti. Uudestaan. Niin hyvää loppukesää ja kaikkia hyvää. Kiitos samoin. Kiitos. Yes. Kiitos. Yes. Kiitos.